Mä olen se Marjatta Kemppainen. Minun pääpaikka on nykyään tuolla Rikosseuraamuslaitoksen Kuopion vapauttamisyksikössä. Jonkun verran teen asiakastyötä yhdyskuntaseuraamustoimiston puolella ja sitten sovittaessa semmoista ohjelmatyötä tuolla Kuopion vankilan suljetulla puolella. No niin, toimiiko tämä minun mikki? Kuuluuko sinne? Taitaa kuulua. Joo, minä olen Raatikaisen Tiina. Olen tosiaan erikoissuunnittelija, työskentelen Rikosseuraamuslaitoksen semmoisessa yksikössä kuin arviointikeskus. Ja tosissaan meillä ei nyt ilmeisesti olekaan niin kiire kuin mitä alun perin ajateltiin, että voidaan käyttääkin pikkusen enemmän sit aikaa ja toki voi sitten kysyä. Me yritetään parhaamme mukaan vastata kysymyksiin. Ja etenkin jos vankiterveydenhuoltoon liittyen tulee kysymyksiä, täällä varmaan on vankiterveydenhuollon edustajia paikalla, niin olkaa apuna, että meillä on varmaan semmoinen sosiaalityön näkökulma, psykososiaalisen työn näkökulmasta, ainakin itse tätä asiaa tarkastelen. Kyllä, kyllä, ja tämä niin kuin rangaistusajan suunnittelu ja arvioinnin näkökulma, ja tietysti mullakin on sosiaalityön tausta, niin se myös itsellä sitten vahvana. Mutta joo, meidän tämän esityksen otsikko on siis korvaushoito-osan rangaistuksen suunnittelua ja toimeenpanoa. Ja meillä ensin on tässä ihan päässyt perustietoa dioissa, että mitenkä meillä, minkälaisia rikosseuraamuksia meillä on, minkälainen organisaatio meillä on. Ja näissä on pyritty näissä meidän dioissa huomioimaan sekä nämä meidän avoseuraamukset että sitten vankeusrangaistukset. Että molemmista näkökulmista vähän kerrotaan. Tokikin tämä on tässä punaisena lankana sitten, että miten se korvaushoito näkyy täällä meidän rikosseuraamuslaitoksessa ja näissä rikosseuraamuksissa. Käytännössähän meidän vankiloissa, poliklinikoilla vankiterveydenhuolto hoitaa sen korvaushoidon toteutukseen, että tässä nyt vähän jää sitä näkökulmaa pois, kun mehän ollaan siis aivan eri yksikköä, että me toimitaan saman katon alla, mutta meillä on jopa eri ministeriöt ihan, että ollaan hyvin erillään, vaikka ollaan niin kuin saman katon alla, mikä on sinällään jännä ilmiö. Mutta näiden perustietojen jälkeen meillä on sitten muutama case-kuvaus tuossa vielä lopussa, jotka toivon mukaan vähän sit enemmän avaa sitä, että miten se korvaushoito meillä näkyy. Joo. Katsotaanko kaavio. Eli Rikosseuraamuslaitos on ollut tämän nimisenä tämä meidän viranomainen niin vuodesta 2010. Sinä vuonna Suomessa vankeinhoitolaitos ja kriminaalihuoltolaitos ja Rikosseuraamusvirasto yhdistettiin Rikosseuraamuslaitokseksi. Ja meidän tehtävä, niin kuin Tiina tuossa viittasi jo, on näiden rangaistusten toimeenpaneminen ja niiden toimeenpaneminen sillä tavalla, että se tukee ihmisen pyrkimystä rikoksettomaan elämään ja vahvistaa hänen sosiaalista selviytymistä. Ja miten me tähän sitten pyritään ja sitä tavoitellaan, niin on, että tämä meidän työn tulee olla semmoista kuntouttavaa. Meillä on minun mielestä paljon kuntouttavia elementtejä siellä toimeenpanon sisällä. Ja sitten, että nämä asiakasprosessit on suunnitelmallisia ja ehyitä. Että se toimeenpanoprosessi on suunnitelmallinen. Mä aloitin näitä hommia aika nuorena tyttönä ja tuolla silloin se oli kriminaalihuoltoyhdistys sen niminen, eli siviilin puolella. Ja jos minun asiakas joutui vankilaan, niin kyllä mä silloin saatoin ajatella, että no siellä vähän tönöttäköön nytte. Että katsotaan sitten eteenpäin, kun se vapautuu. Mutta tämmöinen ajattelu ei toimi enää tänä päivänä, vaan meidän tulee ajatella sitä jatkuvuutta. Toki tavoitteena on, että ihminen pääsee tästä rikoselämästä kokonaan irti, mutta että ne jatkumot siviilistä vankilaan, vankilasta siviiliin. Ja meidän tehtävä on katsoa, että se asiakas saa ne, mihinkä hän on oikeutettu siellä siviilielämässä. Tuli tuossa edellisessä esityksessä se palvelukarttaverkosto, mikä oli. Siihen voitaisiin laittaa kriminaalihuoltolaitossa meidän asiakaskunta myös. Mutta se kertoo varmaan siitä, että yhteistyötä tulee vaan lisätä. Ja vielä se kolmas, eli tämä kuntoutuksen näkökulma, suunnitelmalliset asiakasprosessit. Ja kolmantena, mitä haluan sanoa, niin meillä on aivan elinehto se verkostoyhteistyö. Me ei pärjätä tässä työssä yksin. Ja meidän asiakkaiden etu on, että he todella saa niistä verkostoista ne palvelut ja tuet, mitä tarvii. No niin. Suomen maa on jaettu kolmeen rikosseuraamusalueeseen. Etelä-Suomen alueen pääpaikka on Helsingissä, Länsi-Suomen Tampereella ja sitten tämä meidän Itä-Pohjois-Suomen alueen pääpaikka on Kuopiossa.
No anteeksi, mä vähän sen meinaa ääni pettää, niin otan vettä. No niin. Ja tässä näkyykin nämä meidän vankilat. Tiina, varmaan muistat paremmin näistä avovankiloista, suljetuista vankiloista tässä meidän alueella, Itä-Pohjois-Suomen alueella. Et haluatko niistä jotain sanoa tarkemmin? Joo. Meillä on suljettuja sekä avovankiloita. Joo, kyllä. Eli no, Itä-Pohjoisen aluehan on hirvittävän laaja maantieteellisesti, että onkohan se Kotkasta tuonne ihan, niin kuin, ihan sinne käsivarteen ja päälakeen saakka. Niin. Saakka on meidän Itä-Pohjoisen alue. Tosi paljon eri vankiloita tällä alueella sijaitsee tosiaan sekä avolaitoksia että suljettuja laitoksia. Suljettuja laitoksia on Kuopiossa, Mikkelissä, Oulussa, tutkintavankilat, sitten vankeusvankeja on Pyhäselässä, Sukevan vankilassa ja Pelson vankilassa. Et fyysisesti tämä meidän alue on tosiaan suurin, mutta sitten jokaisella kolmella alueella on semmoinen 1000 vankipaikkaa. Vangit pyritään sijoittamaan lähelle omaa kotipaikkakuntaa. Ja jokaisella alueella on päivittäin semmoinen 1000-1500 yhdyskuntaseuraamuksen suorittajaa. Et asiakasmäärät on kutakuinkin samat. Täytäntöönpanoyksikkö ja pääpaikka on Turussa. Ja Kuopiossa on yksi täytäntöönpanon yksikön toimipiste. Ja tämä Kuopion tontti on meillä semmoinen, että siinä on tämä aluekeskus, Itä-Pohjois-Suomen aluekeskusjohtajana Mika Antikainen. Sitten on Kuopion vankila, 93-paikkainen suljettu vankila, lähinnä tutkintavankila, mutta siellä on myös vankeusvankeja, sakkovankeja. Ja sitten yhdyskuntaseuraamustoimisto, Kuopion toimisto on siinä samassa pihapiirissä ja toimipisteet on myös Iisalmessa ja Kajaanissa Kuopion toimistolla. Ja sitten tämä arviointikeskus, mistä Tiina olet. Sinä kerrot siitä sitten vähän myöhemmin. Joo. Rikosseuraamusalan koulutuskeskus on Vantaalla, siellä valmistuu vanginvartijoita ja sitten on tämmöinen rikosseuraamusalan sosionomikoulutus siellä yhdessä Laurea ammattikorkeakoulun kanssa. Mut mennäänkö eteenpäin? Niin no niin, yhdyskuntaseuraamuksiahan on ehdollisesti rangaistujen nuorten valvonta, nuorisorangaistus, vankilasta vapautuneiden ehdonalainen valvonta, yhdyskuntapalvelu ja valvontarangaistus. Voidaan näistä kertoa sitten lopuksi, jos haluatte kuulla niistä. Ja sitten Tiina taisit mainita näistä vankeusrangaistuksista, että on sakonmuuntorangaistus, tutkintavankeus, mikä ei sinällä ole rangaistus, vaan se on pakkokeino, niitähän on myös vankiloissa. Ja sitten on tämä valvottu koevapaus. Eli ennen ehdonalaiseen vapauteen pääsyä, niin 1,5 vuotta aikaisintaan voi päästä valvottuun koevapauteen, jolloin vielä on vankilan vastuulla ja vankilan valvonnassa ihminen. Asteittaista vapautumista, siihen me pyritään. Mutta sitten yhdyskuntaseuraamustoimistossa laaditaan ennen käräjäkäsittelyä sellainen lausunto, missä otetaan kantaa siihen, että olisiko hänellä edellytykset suoriutua vaikka vankilan sijasta yhdyskuntapalvelusta, jos sitä käytetään esimerkkinä, yhdyskuntapalvelua. Anteeksi, minulla meinaa ääni pettää. No niin. Ja jos siinä lausuntovaiheessa todetaan, että päihdeongelma voi aiheuttaa riskin siitä yhdyskuntapalvelusta suoriutumiselle, niin meillä on mahdollisuus ohjata ihminen vaikka sen korvaushoidon alkuarviointiin. Ja siinä tehdään sitten tarvittavaa verkostotyötä. Mutta tätä Tiina mietin, kun meillä on se case-tapaus. Niin siinä on varmaan samankaltainen kuvaus, niin ehkä en tässä yhteydessä sitä kerro tarkemmin. Että se on hyvin samankaltainen. Joo. Eli tilanteessa, jossa on vankilaan lähtö edessä. Mutta lausuntovaiheessa niin voidaan ohjata. Ja ihannehan on, että se korvaushoito alkaisi jo ennen kuin se yhdyskuntapalvelun toimeenpano alkaa. Koska siinä vaiheessa, kun yhdyskuntapalvelun toimeenpanoa ollaan aloittamassa, niin ihminen sitoutuu siihen, että hän ei käytä mitään laittomia päihteitä koko toimeenpanon aikana. Ja jos hän niitä käyttää toimeenpanon aikana, niin kylläpä se yhdyskuntapalvelu sitten keskeytyy. Mutta sitten tässä on tämä vielä, että toimeenpanoa voidaan lykätä. Jos on se tilanne, että käräjäoikeus on sitten tuominnut sen yhdyskuntapalvelun, toimeenpanoa ollaan aloittamassa, mutta todetaan, että ei tästä ehkä nyt tule mitään, että sä tarvit ihan oikeasti sitä korvaushoitoa. Niin siinä vaiheessa sitä toimeenpanoa lykätään, motivoidaan ohjata ihminen korvaushoidon alkuarviointiin. Tehdään tarvittavaa verkostoyhteistyötä, jotta se ihminen saadaan sen hoidon piiriin.
Sitten tämäkin, että jos se toimeenpanon aikana sitten ilmenee, että hänellä on laittomien päihteiden käyttöä, niin se toimeenpano on pakko keskeyttää. Asia menee syyttäjälle, syyttäjä vie sen käräjäoikeuteen. Mutta ennen käräjäkäsittelyä ihminen voi taas hakeutua, jos ajatellaan, että hän ei ole vielä korvaushoidossa, niin siihen korvaushoidon piiriin tai muuhun päihdehoidon piiriin toimittaa sinne käräjäoikeuteen tositteet, että mä oon nyt lähtenyt hakemaan apua tähän minun sairauteen. Käräjäoikeus voi jättää sen muuntamatta. Tai jos käräjäoikeus muuntaa, niin asiakas voi halutessaan valittaa hovioikeuteen ja jälleen hän saa aikaa hakeutua hoidon piiriin, toimittaa hovioikeuteen ne tositteet siitä, että on lähtenyt hoitamaan itteeni. Ja se on sitten hovioikeuden ratkaistavissa, että muuntaako sen tuomion vankilassa istuttavaksi vai ei. Et vaihtoehtoja on. Vielä sanon sen, että kun sanoin, että meillä on tätä kuntouttavaa työtä, meillä on erilaisia ohjelmia ja sitten nämä ohjelmat, ja minusta tämä vuorovaikutus meillä pohjautuu tämmöiseen motivoivaan keskusteluun. Oikeastaan koko henkilökunta on tarkoitus kouluttaa motivoivan keskustelun menetelmään, myös vartijat. Nyt mennäänkö eteenpäin? Joo, eli seuraava dia. Joo. Eli tuossa oli noita avoseuraamusasioita, niin minä kerron nyt vuorostani sitten vankeusrangaistuksen puolesta ja miten vankeusrangaistusta suunnitellaan ja täytäntöön pannaan. Eli kaikille tuomituille laaditaan rangaistusajan suunnitelma, se on lakisääteinen ja se laaditaan ihan olipa sitten kyse lyhyestä sakkorangaistuksesta tai sitten ihan sinne elinkautiseen vankeustuomioon asti. Mutta aina laaditaan tietysti semmoisessa tarpeenmukaisessa laajuudessa, että ja pitkällä tuomiolla sitä sitten toki aina päivitetään. Mutta tämä rangaistusajan suunnitelma on siis tämmöinen ihan nimensä mukainen suunnitelma sille vankeusajalle. Voitaisiin puhua tämmöisestä kuntoutussuunnitelmasta. Ja tausta-ajatus siinä on, että pyritään vähentämään sitä tuomitun riskiä syyllistyä uudestaan rikokseen. Puhutaan näistä uusimisriskitekijöistä ja niihin vaikuttamisesta sitten erilaisilla kuntouttavilla toimenpiteillä. Ja tämä rangaistusajan suunnitelma laaditaan haastattelujen pohjalta ja myös sen asiakirjatietojen pohjalta, mitä meillä on. Et me pystytään käyttämään esimerkiksi rikosrekisteritietoja, tuomiotietoja, väestötietojärjestelmää ja tietysti meidän omien tietojärjestelmien tietoja siinä taustalla. Et se on semmoinen kokoelma sitten näitä kaikkia näkökulmia ja tietysti tärkeänä se tuomitu oma näkökulma siinä asiassa. Käytännössä se rangaistusajan suunnitelma, siihen kirjataan niitä toimintoja, kuntouttavia toimenpiteitä ja muuta työtoimintaa. Meillä on paljon, niin kuin Marjatta kuvasi, niin erilaista toimintaa vankiloissa tarjolla. Ja sitten ehkä semmoisena ydinasiana ne tavoitteet, mitä kohti työskennellä, että se uusimisriski pienenisi. Tosi iso osa meidän tuomituista on päihdeongelmaisia ja olen kuullut, onko jopa yli 90%. Todella iso osa. Ja ne päihdeasiat onkin sitten semmoinen tosi yleinen teema, joka näissä rangaistusajan suunnitelmissa näkyy. Et siellä on aika lailla ensisijaisena tavoitteena hirveän yleisesti joku päihteettömyyteen liittyvä tavoite ja sitä päihdekuntoutusta sinne sit sisällöksi suunnitellaan. Ja korvaushoitoa kun ajatellaan, niin se on toki sitten tätä niin kuin tukevaa ja nimenomaan tätä teemaa tukevaa sitä siinä ohessa toimintaa. Vankeuslaki sanoo tälleen, että verkostotyöstä, että vangin luovalla tehdään yhteistyötä tarpeellisissa määrin verkoston kanssa. Eli esimerkiksi jos tulee tieto siitä, että tällä tuomitulla on korvaushoito, niin voidaan olla yhteydessä siihen hoitoa tarjoavaan tahoon, tai sitten niin kuin Marjatta tuossa jo sanoi, niin että jos tulee ilmi sellainen tarve, että olisi hyvä arvioida sitä korvaushoidon aloitusta, jos kyseessä on siis nyt siviilissä tätä vankeutta odottava henkilö, niin voidaan sitten silloin olla sen asian tiimoilta yhteydessä, että olisiko hyvä pistää korvaushoito sitten vireille ennen vankilaan tuloa, että olisi sitten vankemmilla kantimilla se vankilassa päihteettömänä pysyminen. Näitä rangaistusajan suunnitelmia laaditaan rikosseuraamuslaitoksessa kahden eri väylän kautta. Ja se riippuu siitä, että onko tämä tuomittu sitten vangittu sen asian tiimoilta, eli onko hän tutkintavankina vai odottaako hän sitä tuomiota siellä siviilissä. Ja se semmoinen niin kuin pääsääntöinen raja sille, että onko hän vangittu vai vapaudessa, niin on, että jos odotettavissa on yli 2 vuoden tuomio, niin silloin
silloin pääsääntöisesti on tutkintavankilassa sitä tuomiota odottamassa. Eli äsken kun minä puhuin siitä lausunnon tekemisestä, niin tarkoitin niitä yhdyskuntaseuraamuksia, mitä siviilissä suoritetaan, ja Tiina puhut nyt niistä vankeustuomista. Kyllä. Eli jos tämä tuomittu on siellä kotona vapaudessa odottamassa sitä tuomiota, niin silloin nämä rangaistusajan suunnitelmat laitetaan yhdyskuntaseuraamustoimistossa. Eli käytännössä tämä tuomittu käy sitten semmoisilla haastatteluajoilla kerran tai useammin siellä toimistolla työntekijää tapaamassa, ja se laaditaan sitten se rangaistusajan suunnitelma sieltä vapaudesta käsiin. Ja tässä on ajateltu, että erityisesti silloin, kun siellä siviilissä tämä tuomittu odottaa tuomiotaan, niin silloin pystyttäisiin näitä verkostoja hyödyntämään jotenkin jouhevammin ja silleen niin kuin luontaisesti osana sitä rangaistusajan suunnitelmaa, että voitaisiin esimerkiksi pitää jonkunlainen verkostopalaveri ja näin. Mut se, missä minä sitten työtäni teen, eli siellä arviointikeskuksessa, niin me laaditaan ne rangaistusajan suunnitelmat siinä vaiheessa, kun tuomittu on vangittu ja on siellä tutkintavankilassa, ja tuomio tulee lainvoimaiseksi ja hän muuttuu sitten tutkintavangista vankeusvangiksi. Niin kuin tuossa sanoin, niin meillä on tutkintavankiloita Kuopiossa, Mikkelissä ja Oulussa, jos puhutaan tästä Itä-Pohjoisen alueesta, ja näissä yksiköissä on sitten myös arviointikeskus siinä ohessa. Eli siinä vaiheessa, kun tämä tuomio tosiaan tulee lainvoimaiseksi, niin me tavataan näitä vankeja ja haastatellaan ja aletaan laatimaan sitä rangaistusajan suunnitelmaa. Ja siinä vaiheessa se tilanne on tietysti vähän erilainen kuin jos sieltä vapaudesta tulee, kun ajattelee, että sitä tutkintavankeusaikaa saattaa olla siinä taustalla jo ihan pitkäkin tovi, yli vuosikin hyvinkin, niin se tilanne on eri tavalla ehkä vakiintunut, se vankilassa oleminen on semmoista vakiintuneempaa, ja monet asiat on jo tasaantunut, esimerkiksi tämä korvaushoito rullaa jo aika lailla omalla painollaan. Seuraava. Joo. Tässä diassa on vielä muutama tämmöinen pointti liittyen erityisesti tähän korvaushoitoon ja näihin meidän prosesseihin. Eli ihan samalla tavalla kuin sitä avoseuraamuksen esimerkiksi yhdyskuntapalvelun suorittamista voidaan lykätä ja siirtää eteenpäin, niin voidaan myös vankilaan ilmoittautumista. Se on vähän eri menettely riippuen siitä, että tuleeko se tarve sille siirtämiselle siinä vaiheessa, kun sitä rangaistusajan suunnitelmaa laaditaan, eli sitä ilmoittautumispäivää ei ole vielä määrätty. Niin silloin sitä pystytään perustellusta syystä siirtämään eteenpäin. Mutta sitten jos se ilmoittautumispäivä on jo määrätty, niin silloin se menee tämmöisen virallisen lykkäysmenettelyn kautta. Me arviointikeskuksessa käsitellään nämä lykkäyshakemukset. Ja näitä voi siirtää ja lykätä perustellusta syystä, jotka voi olla joko terveydellisiä tai sitten muita syitä. Esimerkiksi tämmöinen korvaushoitoon liittyvä tapaus voisi olla semmoinen, että tulee tosiaan ilmi se tarve miettiä, että olisiko hyvä aloittaa se korvaushoito ennen vankilaan tulemista. Ja kun se nyt tietysti aikaa jonkun verran ottaa, niin sitten on semmoisella parilla kuukaudella pystytty sitä lykkäämään eteenpäin, mutta siitä tosiaan se case-esimerkki sitten on. Joo, mutta ylipäänsä siis kaikkinensa tästä niin kuin korvaushoidon kirjaamisesta meidän tietojärjestelmiin, niin se katsotaan, että korvaushoito on terveystieto, ja lähtökohtaisesti terveystietoja ei meidän vankitietojärjestelmään kirjata. Niitä voidaan kirjata silloin, jos vanki antaa luvaa, ja silloinkin vaan niin kuin tarkoituksen mukaisesti ja tietysti semmoista erityistä huolellisuutta noudattaen. Mutta nämä rajoitteet sen kirjaamisen suhteen, se on se kolikon kääntöpuoli sitten, että se on aiheuttanut, että saattaa olla riski näille, että tulee sitten tietokatkoksia, että voikin yllättäen olla sitten yllätys, että tuomitulla on korvaushoito, kun hän sinne sijoituslaitokseen saapuu, tai me arviointikeskuksessa ei välttämättä hoksata, jos asiaa jossain vaiheessa käsitellään, niin kun sitä ei vaan lue siellä meidän tietojärjestelmässä. Niin, no, Kuopion vankilan suljetulta puolelta kysyin erityisohjaajilta, että mitenkä heille tulee tieto tästä korvaushoidosta ja että pystyivätkö antamaan niin kuin keskusteluapua sen korvaushoidon rinnalle. Niin sanoi työkaveri sieltä, että ei se oikeastaan tule se tieto korvaushoidosta, ellei se ransussa lue niin sillä vangin luvalla, mutta sitten vanki itse jos kertoo sen. Ja sitten oli näin, että kukaan vanki ei ollut sillä tavalla pyytänyt päihdekeskustelua, että olisi ilmaissut sen, että tarvii näitä sen korvaushoidon tueksi, mutta ymmärsin, että paljonhan sitä päihdekeskustelua halutaan erityisohjaajalta suljetulla puolella niin kuin se kokonaisvaltaisesti siihen elämän tueksi, mukana sitten se korvaushoidon tuki.
Joo, sittenpä seuraava. Joo, eli tästä vankilan sijoittamisesta. Eli meillä arviointikeskuksessa tehdään aina päätökset siitä, että mihinkä vankilaan sijoitetaan. Ja se ensimmäinen sijoittelupäätös tehdään siinä vaiheessa, kun se rangaistusajan suunnitelma valmistuu. Varsinkin jos kyseessä on pitkä tuomio, niin harvoin tuomittu sit suorittaa sitä vankeutta yhdessä laitoksessa, vaan se vaihtuu sitten kyllä monesti. Ja erityisesti se periaate on, että mentäisiin kohti sitä avoimempaa täytäntöönpanoa. Että jos se joudutaan aloittaa suljetusta laitoksesta se vankeus, niin sitten toivon mukaan pystytään avolaitokseen jossain vaiheessa siirtämään. Ja esimerkiksi vangin omasta hakemuksesta näitä siirtoja tehdään. Myös vankila voi esittää. Avolaitokseenhan myös sijoitetaan tietyin edellytyksiä, ne tulee sieltä vankeuslaista, mitä on siis, että sitoutuu päihteettömyyteen ja päihteettömyyden valvontaan, ja että pidetään riittävän todennäköisenä, että noudattaa laitoksen järjestystä, eikä syyllisty rikokseen tai poistu laitoksesta luvatta. Ja ennen kuin avolaitokseen sijoitetaan, niin silloin otetaan se ensimmäinen, tai siihen asiaan liittyen ensimmäinen päihdetesti. Ja jos se on positiivinen, niin ne positiiviset testit varmennetaan aina Terveyden ja hyvinvoinnin laitoksella. Ja silloin, jos on korvaushoito kyseessä, niin se tokikin näyttää aina sitä positiivista, mutta sitten kun se sieltä tulee varmennuksesta takaisin sillä fraasilla, että se liittyy lääkityksellä, niin se ei ole este avolaitoksen sijoittamiselle. Meillä erityisesti näissä avolaitoksissa vaihtelee se, että kuinka sitä korvaushoitoa pystytään toteuttamaan. Joissakin laitoksissa on, että ei pystytä ollenkaan, jos avolaitoksista nyt puhutaan, ja joissakin voi olla esimerkiksi sille, että metadonikorvaushoito ei ole mahdollinen. Meille on tullut vankiterveydenhuollosta sellaiset ohjemäärät, että kuinka paljon näitä korvaushoitopotilaita voidaan kullakin vankiterveydenhuollon poliklinikalla hoitaa, eli toisin sanoen, että kuinka paljon me korvaushoitopotilaita voidaan siihen kyseiseen laitokseen sijoittaa. Ja tämä tietysti nostaa semmoisen yhteistyön tarpeen meidän toimijoiden välillä, että tehdään yhteistyötä, että pysyttäisiin kärryillä siitä, että kuinka paljon niitä siellä laitoksessa on. Mutta se voi olla aina vähän haastavaa. Haastavaa tosiaan, niin kuin tuossa mainin, että meillä ei tietystikään voi olla mitään rekistereitä sen suhteen, että kuinka paljon missäkin laitoksessa näitä on, että kyseessä on se terveystieto. Tuolta huomasin tuon kysymyksen, että kuinka se tapahtuu käytännössä vankiloissa, tämä korvaushoidon antaminen, niin se on just se vankiterveydenhuollon poliklinikka, joka hoitaa sen käytännössä. Mä voin vapauttamisyksiköstä äkkiä, meillä loppuu aika kuulemma. Joo, niin. No niin. Okei. Joo, niin Kuopion vapauttamisyksikössä niin maanantai keskiviikko saa niin kuin, no tää on niin kuin entisen asiakkaan kertoma, kun hän oli ollut vapauttamisyksikössä. Maanantai ja keskiviikko hän sai tupla-annoksen Suboxone ja perjantaina tripla-annoksen, jolla piti pärjätä maanantai aamuun, ja tästä tuli kehittämisideoita kyllä, että jos voisi tehdä niin, että perjantainakin olisi edes se tupla ja sitten sunnuntaina vartijat, jos voisi antaa sen korvaushoitolääkkeen. Et meillä vartijat vie vankin poliklinikalle ja siellä ihmiset saa sen korvaushoitolääkityksen. Mä en tiedä, sitten vartijat itse ilmoittivat, että ovat kyllä käytettävissä. Ja nyt kun on tullut tämä filmisysteemi, te tiedätte sen paremmin kuin minä, niin he miettivät, että voisiko he antaa sen filmin ja sillä tavalla olla tässä hoidossa apuna. Et se auttaisi varmaan vankiterveydenhuoltoa sekä sitä vankilan arkea. Mm.